Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Skywarsia Hypixelissä ja nyt pelataan tosi intensiivisiä. Oi vittu, mun hiiren senssi laukaa ihan pirusti. Tää on ihan jäätävää syöpää. Oh god, mä en rakasta tätä peliä enää. Siis tää on ihan kamalaa. En tiedä huomaaks te, mutta mä ainakin huomaan. Come on! Tää on pahempi kuin Masterin hiiri silloin, kun se valitti siitä, että se nykii. Nää minne toi menee! Mitä vittu? Okei, jos vaikka uudelleen. Jos nyt vaikka uudelleen. Fuck me sideways. No jaa, no missä taas se ensimmäinen chesti? Se oli ihan suunnitelmaan kuuluva osa. Voi vit... oh, fuck me sideways. Noniin, elikkä nyt kun ollaan saatu housut jalkaan ja lakki päähän, niin me voidaan mennä midiin ja katsoa, jos täällä on se tyyppi, ketä meidän pitää tapella. Tai ketä vastaan meidän pitää tapella. Haha! Vitsi, jos mä tälle kuolen, niin mä itken. Mä oikeesti itken, jos mä tälle kuulun. Meinas jukettaa vielä. Häh! GG. Tuota, se oli ensimmäinen voitto ja se oli aika säälittävä, mutta menköön nyt tän kerran. Koska mun sensi oikeesti on ihan kamala. Siis mä käännän hiirtä ihan pikkusen niitä pomppia tälleen. Ihan kamala. Pidetään hiirtä vähän tuolla kauempaa, niin... Vaikuttaaks toi? Kun siis mulla on pöydässä yksi reikä. Vähän rakesin. Niin tota, miten vaikuttaaks se tähän? Mä en usko. Siis... No kokeillaan pitää sitä vähän tuon kauempaa. Okei, ei se todellakaan vaikuta. Aha, no. Se oli helppo peli. GG. Me rektattiin se ihan totaalisesti. GG ten HP. Oh god. Vertaan muutama tämmönen 1v1 ja mä valittelen mun sensitivystä ja... Sit mä saan 10 likeä ja mä oon iloinen pieni pallaro. Jos mä saan 10 likeä. God. Oh god, oh god, oh god. Älkää huoli, kun mä oon nopeempi craftaa. Mutta... Tämä on ihan täyttä syöpää pelata tällä hetkellä. Nope, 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 no, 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 no. Nei. Missä se on se tuolla? Okei. Okay. Se ei niinku tavallaan oottelee mua sinne. Ei hätää rakas, mä en oo tulos takaisin. Se on nyt mun alapuolelta, oikein se menee tonne alas. Oh god. Mä tajusin just, että se saa kaikki nää chestit. Paitsi jos. Muhahaa. Vaikuttaako efficiency millään tavalla? Niinku yhtään millään tavalla PvP:ssä? Kiitti Regenistä. Okei, mä melkein voitin sen. Sille jäi 4 HP. Mä melkein voitin sen. Mä syytän Faldomagea. Mä en ois muuten hävinnyt tota. Siis mikä oikeesti vaivaa? Tää on ihan kamalaa. Välissä on silleen tosi hidas. Ja sit yhtäkkiä se pomppaa jonnekin niinku 3 vuoden päähän tonne eteenpäin, et mä oisin liikutellut hiirtä ihan täysin 3 vuotta ja sit se pomppaa sinne minne mä oon jättänyt se viimeiseksi. Ja eiku mitä? Ja niin. Se on nyt astetta hämmentävämpi pelikokemus. No, tehdään kengät. Mä en sano, et vittu mähän teen näillä yhtään mitään näillä timanteilla, mutta... Thank you.
Sitten mä tajusin, että en mä teekään. Ei mulla ois mitään rodia. Tai sen tyylistä. Mitä mä voitin sen? Toi oli läppä, hei. Ensin mä koitan heittää sitä pikaksella. Sit mä lyön sitä ja sit mä lennän jonnekin 3000 metrin päähän ja sit se putoaa. Nyt oli kyllä GG, jos ei muuta voi sanoa. No nyt mä saan kengät. Jaa. Milloin seuraavaksi niinku chest plate, tiiäks? Tiiäks te? Se olisi ihan nätti. Oh god! Toi oli ihan kamala. Mitä tapahtuu? Syö se kaple! Syö se kaple! Juokse se kaplen kanssa! Juokse lisää! Rekt! Rekt! Mä en ymmärrä ihmisiä, ketkä pystyy olla chillei tossa tilanteessa, sille jo, I meant to do that. Siis mä oon ihan liian ylipiirtäjä tänään tämmösen. Ehkä se on mun käsi, joka nyki, eikä tää hiire. Pärisee vähän. Housut. Okei, okay, tää vois olla viimeinen matsi. Ihan sama miten käy. Fuck. Jep. Se oli siinä. Se oli niin siinä. Mä niin etsisti voitin sen. Mä en tiedä, jääks mulla 1 vai 2 HP jopa. Mutta tuota, GG. Kiitti kun katsoitte tän videon. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsi. Tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa. Ja se olisi siihen asti. Ciao.